No niin, täällä ollaan taas Saapin kanssa hitsaushommista. Tämän pitäisi olla nyt sitten viimeinen hitsauspaikka, ainakin mitä leimamies oli lappuun kirjoittanut. Tähän astihan me ollaan aina näytetty vaan niitä valmiita hitsauksia ja massauksen jälkeen. Niin siinä ei oikein ole hirveästi katsottavaa. Joten tehdään tällä kertaa poikkeus ja näytetään nyt lähtötilanne. Mutta tuli jonkun verran tavaraa, eikä siinä edes ole kaikki. Että lähtötilanne nyt tosiaan siis täällä etukulmassa niin on tällainen. Nyt se on niinku koputeltu auki. Ja tuolla sitten tuolla sisälokasojan puolella. Noin, eli ei tää nyt ainakaan helpompi ole kuin se toinen puolika. Hyvin samantyyppinen. Joo, näytetään sitten lopputulosta. Joo, eli viimeinen hitsaus pitäisi olla ja sen jälkeen vielä pitää katsoa vähän lisää tuota pakoputkea. Sitä jo viimeksi katoin, mutta kyllä se aika pahalta näyttää, että saa nähdä pomppaako taas pakoputken takia sitten. Pitää nyt yrittää sitä tiivistellä. Ja sitten pari muuta juttua tähän niilon viemiseen vaakon nakkiin, niin pari uutista. Aina mä oon yrittänyt jotain pikkuuutista näihin hitsausvideoihin laittaa mukaan, niin Eli tosiaan, niin kuin moneen kertaan todettua, niin tätä autoahan tehdään siis sen takia, että voidaan viedä legendaarinen tubettaja Niilo 22 vaakon nakkiin, ja hän on aina halunnut saada kunnon Saabin kyydit. Niin se on ainut syy, minkä takia tätä tehdään. Ja tätä asiaa on vilkkaasti, hyvin vilkkaasti keskusteltu tuolla Niilo 22 Discordissa. Kyyrikoplinin Discordi. Ja siellä on tuhannet rivit juossut tästä aiheesta ja kaikki odottaa jo, kyselee koko ajan, että koska päästään Saapilla Niiloa viemään. No tossa oliko maanantaina sitten, niin sitten sinne ilmestyi sitten yksi hahmo, jonka mielestä tämä onkin nyt sitten ihan tosi huono idea ja tätä pitää vastustaa. Ja tätä ei saisi niinku toteuttaa jostain syystä tätä Niilon viemistä vaakonnakille. Joten mä päätin sitten, että no, koska koulukiusaajat aina voittaa, niin voittakoon sitten tällä kertaa. Ei sitten mennä Niilon kanssa syömään, että koulukiusaajat sitten saa taas kerran voittaa. Niin kuin mäkin olen joutunut aikanaan koulukiusattuna kokemaan, niin antaa niiden sitten voittaa ja ei mennä sitten syömään. Jos kerran näin, että se on niin hirveä ajatus jollekin. No, vaimo siinä kyllä sitten sai nyt sitten eilen tuossa ylipuhuttua, että onhan siellä, kun siellä on 1700 ihmistä siellä Discordissa, että kun siellä on 1699 ihmistä, jotka niinku haluaa ja odottaa jo kovasti, puhumattakaan Mikaelista, eli Niilosta tietysti itse, että hänhän tätä on odottanut tosi kovasti tätä, että päästäisi vaakon nakkiin ja saisi oikeat aidot Saabin kyydit. Niin vaimo sitten puhuu, että kyllä sun nyt pitää kuitenkin mennä, että jos siellä nyt yksi ihminen on, joka ei tätä halua, niin ei anneta hänen nyt voittaa. Eli mennään, pysytään suunnitelmassa ja mennään vaakon nakkiin. Toinen uutinen on se, että mä läpällä ehdotin vaakon nakille kaupallista yhteistyötä. Eli että he olisi tarjonnut meille ruuat siellä. Mutta sieltä kyllä se jäi sitten siihen, että heitä ei kiinni. Heitä kiinnostaa maksavat asiakkaat eikä isot tubettajat. Mä kyllä pitkästi kirjoitin Niilosta, että on yli 100 000 tilaa ja näin poispäin. Detailit sinne, mutta eikin. Joo. Eli maksetaan sitten ja omat ruokamme. Tai itse asiassa ei, vaan mä tarjoan Niilolle. Ja ei mitään. Nyt on kaivettu toi, minkälainen toi on toi Saabin kulma, ja ruvetaan sitä nyt sitten parsimaan. A few moments later. No niin, ja sitten olisi valmista. Tuossa on ensin toi reuna. Tuolla sitten tietysti iso lätkä tuolla alla. Ja tuolta sitten sisälkasojan puolelta tollanen. Eli aika iso kyllä toi paikka sitten lopulta. Kyllä se vielä suurenikin vielä toi. Noin reijät tuossa sitten kuvannut sen edellisen kuvauttamisen jälkeen. Mutta ihan ok tolla mikillä.
Mä oon manannut tota mikkiä monta kertaa. Se on tommonen... Merkkihän on ihan hyvä, mutta aika pieni toi virta, mikki 125. Tota. Lanka mulla on tuolla kakkosella ja virrat on niin täysillä, kun koneesta lähtee. Että, mutta mä oon manannut tätä pitkään, mä en tykkää tosta yhtään. Että, tota. Toi on ollut mulla ihan sikakauan, siis 90-luvulta asti, ja toi alkaa olla niin vanha kaiken kaikkiaan. Että. Mutta semmoista resupaikkaa sillä nyt saa, ratsupaikkaa sillä, että leimamies voi jopa suostua. Tuohon massaukseen mä oon käyttänyt jo jonkun aikaa tätä Piilteeman spraymallista roistesuojamassaa. Tämmöistä on ollut ihan hyvä. Mä en oikein tykkää käyttää sitä, niin kuin, sitä kovaa tai sitä paksua pensselikamaa, kun ei noin leimamiehekään oikein tykkää siitä, että sä oot yrittänyt nyt peitellä jotakin, kun sä oot vetänyt tuommoisen paksun massakerroksen. Tässä kuitenkin näkyy vielä, että on niin kuin hitsattu selkeästi. Että. Joo, tästä sitten taas jatketaan Saapin kanssa. Seuraava video varmaan onkin sitten taas katsastusyritys.